Soitathan minulle kiireesti. Haloo, Minni! Pahoittelemme, mutta kaikki linjat ovat varattuja. Varattuja. Yrittäkää myöhemmin uudelleen. Mutta Minni ei odota. Tämä on nauhoitus. Sinä kurja! Älkää kiljuko nauhoitukselle. Näytän sinulle kiljumista! Älkää paiskatko luuria. Laskekaa minut alas. Juuri noin. Mennään jo! On autettava Minniä! Ovi! En saa sitä auki! Oisko lukossa? Lukossa! Missä on avain? Hassun avainkipussa. Katsotaas nyt. Löytyy auton avain, nuottiavain, rankoavain, näppisavain, kaupungin avain, avaimen reikä, piirakka-avain, avain sydämeen ja jukra. Jakoavain, talon avain, ladon avain, aitan avain, navetan avain, tallin avain, riihin avain, siilon avain, myllyn avain. Turha kapistus. Ei kun väkee. Avainsana, avainasia, avainkortti, avainhenkilö, avainkoodi, avainlippu, auton avain, pullon avain, korkin avain, telkin avain, purkin avain, kuusiokulma avain ja kaikkein paras, hiiriavain. Tuosta ei ollut kerrassaan mitään hyötyä! Ai, no mitäs jos kokeiltais vara-avainta? Hei, se on mun! Eiköhän uletu? Nyt nappas! Valitse! Aku. Joo, malttia mukana! Minä hoidan. Pojat, ei luovuteta! Olemmehan oivia lukkoseppiä! Lukossa on. Väärä ovi. Kutsu lukkosepän, päästään meidät ulos. Haloo? Tarvitse lukkoseppää? Soititte oikeaan numeroon. Olemme kaupungin parhaita. Mutta kun me olemme kaupungin parhaita. Ai jaa, kuka niin sanoo? No minä. Vai niin sanotte? No niinpä sanoin. Kyllä sitä nyt ollaan tyly. Tyly? Näytä kuka on tyly. Tuota puliua ei enää käytetä. Valmiina! 1, 2, 3!
No sinnehän minä avaimen jätin. Sanopa, että tää loppuun aika höntti.